Let's go. En mitä katon ehti. Tuossa vähän lisää yksi. Oho, se meni jo läheltä. Tuossa se korkea hiekkakasa, niin siinä päällä. Kaveri vissiin tarkkarilla siellä. Varokaa väleistä kattoa, tässä välissä ainakin katto yksi. Varattuun pitää väli. Onnistuiko sinä se, että pukkaisit tuonne ylös? Anna. Kaks pois sit takas. Mitä oikein? No kyllä tosta oikealta vasemmalta ampuu tarkkareille heti mun. Tumpi tästä näkyy sormet tässä välissä. Hop. Saati se yksi täältä. Joo, se hiekka. Katso! Näitten katon vai? Toi kyllä tuon puoleen tällä. Siinä hiekkakasen takana vielä ainakin yksi. Kontin reunassa. Kontin reunassa. Näkyy varja, tule! Joo! Kasojen pää. Kasojen alla, takana. Takana vielä. Kaatin vasemmalle, kaatin toisen puolelle. Tuo näkyy pää. Mä voisin koittaa nyt tuon puolen väliin. Yksi pois. Toi.
Tuu tähän, eikö? Joo. Tuu vaan. Tulee. Kontit tyhjä, kontit tyhjä. Kontit tyhjä. Mene. Toi ampuu tosta kylkeä aika hyvin. Mä oon mitään kontin päällä ampumaan. Joo, ne ampuu siitä laajalta. Miks ne ampuu? Siin vasemmalla siin hiekkakasa. Sieltä päältä, siellä on kaksi tarkkaria. Sampo! Mä oon tässä välissä sit. Joo. Ilmeisesti se näin. Joo. Ihan reunas menee yks. Tuo reunas kaks. Kaks. Yksi pois. Kaksi pois. Thank you.
Taito on! Leino! Pidä toi! Lähde vaan etenee, lähtekää etenee hei! Siinä on vihdo tässä ees. Missä? Tuossa. Joo, tota. Tosta, tosta, ikkunasta. Tulta on pissi. Suvanta, mene tosta. Mene tosta takaa nopea, nopea. Mene tosta pissi. Joo. Lipassi sen. Ja tosta ikkunasta. Minkä näit? Sieltä. Ota mulla. Suvanto, suvanto. Siitä niin, käy siitä. Varo lasin sen. Tää on tiedä. Vakka pako. Kuitti. Mennä. Näin vois päästä. Selvä. Tuva. Tuu. Tule, takaset. Aatoma. En mä tiiä. Joo. Pelikää!
Tuu. Liiku tohon vihreän taakse, me suojit. Kato sinne vasemmalle. Ja kato tuonne vasemmalle koko ajan. Timo! Timo, näetkö tossa iso kivi? Etene sinne juosten tosi kova. Tulo oikealla. Nopea. Vakaako sähkönkaan tänne näin? Ei, tulkaa vaan kun sähkönkaan sieltä, niin saadaan ihan vauhtia tähän hommaan.
Hoppi tykkää temppuilla. Onks sulla miten tonne tuohon ampeeseesko hoppi? Joku tässä on nyt. Onks sulla ihan täysin vakio? Mutta umaraksi. Ai. Mulla on pitun kallit näli. Ei hirveesti kun rahaa ostaa uusia lippuja. Mitä ne maksaa? 80. Oho. Näin joku 40. Mm. Asuma! Noni. Oi vittu.